Eli harrasteveteraanit luokan kakkoserä näillä näppäimillä käyntiin. Lähettäjän käsi nousee ylös. Ja sen jälkeen kysytään, että onko viivassa valmista, ja kyllähän siellä on. Ja nyt on sitten ahasta, 20 plus kelkkaa mutkassa. Mutta kunnialla sieltä selvitään joka ikinen. Eka mutka klaarattu, se on ihan voiton puolella siinä vaiheessa. Ja mikä on järjestys, kun tullaan sieltä? Keulassa Kumpulaisen Niki numerolla 666. Hänen perässään numerolla 200, eli Hietalan Tuomas. Ja sitten siellä otetaan ohitus heti kärkeen. Eli toiselle siellä hyppää Komulaisen Joni numerolla 26. Kallojärven Henkkakin näytti olevan siellä kärkikahinoissa mukana. Eli keulassa tällä hetkellä harrastosarja Niki Kumpulainen 666. Toisena 26 Joni Komulainen, 200 Tuomas Hietala. 44 Hekkala ja 170 Kallojärvi. Veteraanipuolella Teistä Polvinen, 12 Tiisler, 424 Lui. Ja sitten aletaan sauhun pikkuhiljaa toista kierrosta. Nyt järjestys 666, Kumpulainen 4. Hekkala nousi toiseksi. Kolmantena 26 Komulainen, 200 Hietala, 76 Säkkinen, 83 Samuelsen, 170 Kallojärvi. Ja veteraanipuolella Kuppunimi 73 numerolla, Tosa Polvinen siellä keulassa. Perässä on 12 Tiisler, 424 Lui. Ja keulassa kova vääntö, Kumpulainen edellä. Ja nyt sitten korvalla mennäänkö sinne nilkka sitten vai eikö sarve? Jaha, polvihollilta jatketaan ja pilkille illalla. Ei ole hätää. Pieniä technical difficultiesia, mutta se kuuluu laihin. Ja sitten on ohituksia. Kumpulaista mennään vasemmalta ja oikealta ohi. Ja ahasta on Hekkala nappaa kärkipaikan. Kumpulainen toisena, Komulainen kolmantena. Tiukka on vääntö keulassa, tiukka on vääntö. Tästähän tulee kilvanajoa vielä tästä erästä, jos nyt tällä mollilla jatkaa. 3 minuuttia taulussa. Eli 5 minuuttia plus 2 kierrosta jäljellä. Ja keulassa kova vääntö, Komulainen keulassa numero 26. Toisena 4. Hekkala ja Hekkala painaa taas ohi. Kärjessä tilanteet muuttuu, nyt on herkkuerä. Kumpulainen hyppää toiseksi numero 666 ja takasuoralle lähdetään. Järjestyksessä 26 Kumpulainen, 26 Komulainen oliko keulassa? Ei, kyllä se on Hekkala ottanut taas keulapaikaa. Hekkala 44, Komulainen 26, Kumpulainen 666. Ja veteraanisarjan kärki Polvisen Esa siellä tyylikkäästi aivan keulan tahissa. Ja taas ottaa Komulainen keulapaikkaa. Nyt vaihtuu sijoitukset vähän väliä. Nyt on kilvana jo päällä. Ja Komulainen keulassa 26, toisena 4. Hekkala, kolmantena 666 Kumpulainen. Tämä kolmikko pistää nyt oikeasti koko rahan eestä menemään. Jännäksi menee 4 minuuttia taulussa, eli puolet erästä jäljellä. Ja järjestyksiä sieltä kärkikolmikon jälkeen. Komulainen keulassa numero 264, Hekkala toinen, 666 Kumpulainen kolmas. 4. 200 Hietala, 5. Firmakoski 82, 6. 76 Säkkinen, hänen perässä Samuelsen 83, Kallojärvi 170, Pätsi 11, Eira 96. Veteraanipuolella 73 keulassa, eli Polvisen Esa. Toisena 12 Lui, 12 Tiisler, 424 Lui.
Ja nyt on sitten keulassa Hekkala saanut pikkusen kaulaa. Ei Hekkala vaan Komulainen. Tässähän menee itsekin sekaisin, kun siellä pojilla tilanteet muuttuu myöhänsä. Eli siellä kellokelkä 26 Komulainen. Komulaisen perässä 666 Kumpulainen, 44 Hekkala. Komulainen saanut pikkusen kaula ja kakkossijasta sitten siellä hurja vääntö Kumpulaisen ja Hekkalan kesken. 5,5 minuuttia taulussa. Komulainen 26 keulassa. 666 Kumpulainen toinen. 44 Hekkala kolmas. Ja Polvisen Esa 73 suvereenissa veteraanin johossa. Virmakoski on noussut siellä neljänneksi numerolla 82. Ja Virmakosken perässä numerolla 200 Hietala. Hietala perässä järjestys. 83 Samuelsen, 76 Säkkinen, 96 Eira ja 170 Kallojärvi. Siinä on mielenkiintoinen taistelu pari 96 Eira ja 170 Kallojärvi. Käytiin tuossa pari-kolme viikonloppua sitten porukalla vähän tuolla Kairassa kelkkailemassa. Katsotaan mikä on tämän päivän jälkeen poikien järjestys. Kuka tulee ensimmäisenä maahan sieltä. Ja Virmakoski ottaa kiinni poikia. Eli nuorella 82 Virmakoski kova nousu kärkinelikkoa, kärkikolmikkoa kohti. Ja edelleen keulassa hetken kuluttua maalihyppyrille saapua 26 Komulaisen Joni. Ja sieltä kärkikelkkaa jälleen kerran maaliviivan yli. Komulainen keulassa toisena 666 Kumpulainen. Ja Kumpulainen on ottanut nyt kyllä sitten tuntuvan eron jo seuraavaan. Kyllä, Hekkala on jäänyt jonkun verrankin siellä. Hekkala kolmantena ja nyt on sitten vääntö. Polvinen sisällä. Virmakoski ulkona ja kelkka menee poikittain. Mutta saa piettyä sijoituksen, mutta siinä meni kyllä tärkeä sekunti puolitoista Juholla. Justiinsa oli paikka puikata sitä Polvisen ohi, että pääsee hakemaan sijoituksia. Mutta ei auta, näillä mennään. Ja aivan näillä sekunnilla täyttyy 8 minuuttia, mikä tarkoittaa sitä, että seuraavan kerran kun kärkikelkka saapuu maaliviivaa kohti, starttaa 2 viimeistä kierrosta. Ja kärjessä tällä hetkellä numero 26 Joni Komulainen, toisena 666 Kumpulainen, kolmantena 44 Hekkalaa, viidentenä 82 Virmakoski, veteraanisarjan kärki 73 Polvinen. Ja kärkikelkkä numero 26 saapuu siitä, eli 2 viimeistä kierrosta käynnissä näin. Ja näyttää siltä, että siellä on nyt aika hyvän näköisen johon saanut Komulainen ajaksi. Kumpulainen on jäänyt jonkun verrankin siinä. Eli keula 26 Komulainen, toisena 666 Kumpulainen ja kolmantena Hekkala. Ja kyllä nyt on semmoinen homma, että jos Hekkala ei nosta vauhtia, sieltä tulee sekä Polvinen veteraanisarjasta että Virmakoski harrasteesta ohi. Näyttää siltä, että pojat tulee sekä vasemmalta että oikealta. Ja Mäkitalon Kake antaa siinä näyttävän esimerkin siitä, kuinka tämä pattisuora taltutetaan. Kake kilpailee numerolla 168. Laina kelkalla, Pietin kelkalla ja kyllä on silti ollut Kakella hyvännäköistä menoa, vaikka edellisestä kilpastartista on 12 vuotta. Ja kärkikelkat on lähteneet sieltä viimeistä kierrosta kohti. Keulassa 26 Komulainen. Ja kyllä siinä nyt kävi näin, että Virmakoski kuittasi kolmanneksi itsensä Hekkalan ohi.
Ja niin meni myös Polvinen, niinkö minä vähän uumoilinkin tätä hommaa. Hekkalan vauhti ei riittänyt siinä. Ja sitten kärkikelkka saapuu hetken kuluttua viimeisen mutkaan. Ja sieltä erävoittoon numerolla 26 Joni Tomulainen. Ja sitten katsotaan toiselle sijalle 666 Kumpulainen. Ja kolmanneksi saapuuko sieltä? Kyllä, 82 Juho Virmakoski. Ja sieltä veteraanisarjan voittoon 73 Esa Polvinen. Esalle tälle päivälle tuplat. Komea suvereeni voitto. Ja veteraanisarjan kakkonen 12 Paul Tiesler. Siinä oli kyllä mahtava erä. Oli actionia, oli tilanteita. Tätä lisää.